Let's see those bets now. Bets are closed now. Let's start, shall we? Kuka siellä tapu? Tap, tap, tap. Vau. Wow. Ei kun hetkinen, ei. Joo, vau, wow, todellakin. Siis väri. Sit se tietenkin vetää parhaan. Ei, onneksi mä kattelin, että... Niin, paljonko siitä nyt tuli? Ei mitään. Ei mitään mukaan. Näytin, kun se on... No, tallennäppi.